Okei, hei moro, täältä lähtee taas gameiin. Tää on Amnesia, pelataan tätä vähän tässä pitkässä aikaa. Sain täältä himmeen tommosen jutun, hei. Tuli info, hei, tolleen näin. The Old House. Mielestäni en oo pelannut tätä näin. Pannetaan OK. You will inherit an old house of your grand... Mitä? Grand uncle. Hubert in Arkham. Okei. Okay. Grand uncle. Selkeä! Veri selkeä. Oh yeah. Missä me ollaan? Ollaan jossain pimeässä paikassa. Jana. What is happening? Where am I? What is this place? Tämä on pimeä tyrmä. Olemme tyrmäyshuoneessa. I must be dreaming. Joo, mulla flippaa. Ha. Jotain tapahtui. En pysty tietämään mitä. Ja sitten heräämme taas huoneesta jostain. It was all just a dream. Onko? Ihan onnen musiikki tuli. En osaa liikkua. What a nightmare! I'm real exhausted. Mitäs meiltä löytyy täältä? Hirveesti on kaikennäköistä hullua juttuja täällä. Mä oon tullut paperi. Dear Daniel, as you know it already, joo, eksperimenttei pitkästä aikaa taas. Hieno juttu. For this reason, I'm writing the combination to access the spare key down just in this letter. 324561. Pitääks mun toi tietää? Muista, häh? Minä nyt kirjoitan sen tohon ylös. Hetkinen. 324561. Joo, you'll have to find another note to get access. Dear greetings. Howard E. Love, love man. Rakkausmies. Okei. Okei. This will be a long walk through the forest. Onks me uunista? Ei oo. Onks me täytä? Vain kloutteja. Niin kuin tommosia vaatteita. Hengareita ei oo keksitty tässä maailmassa vielä. Pistää vaan tonne näin sillä hirveä pino vaatteetana joo. Se on lukos. Sekin on lukos. Onks mulla avaimia? Ei oo. Mitä ukko? Pitkästä aikaa. Mut oliks tää joku tommonen... Painting in the wall. Olihan täällä. Mutta sen takana ei ole mitään. Painting on the wall. Yes. Yes, yes. Floor. Okei, mennään flooriin. Let's get started. Olipas toi jännä. Jaha. Katto ihan paskana tuolla. Joku on vähän riehunut. Minä en jaksa enää. Pistän tässä reikää kattoa. Edward Pigman Derby's house. Eka apartment. I will not bother anyone. Stephen King's. Turpa kiinni. Tää tolleen. I should go now. Mitä? Invisible wall of madness. Okei, se oli ihan hieno tommonen systeemi. Sydeemi. Niin kuin silleen jotkut sanoo. Ah, ihana pihamaa. Olemme pihalla. Aivan pihalla. Ei haittaa. Kivoi kukkina on varmaan jotain lepakot. Eikö mitään tommosia jotain kukkia, en mä tiedä. Lepakkokukkia.
semmosi. Aa, taas oli tämmöisessä säppijutussa. Hipla taas ilmaa. Pimenee silmissä. Joo. What? No one in this area who dares to visit him at night. Well, thanks, right. Oh shit, älä kaadu, peli. Kiitos. Ihana juttu. Bad way to hell. Ei perse. Tää on kuin himmeä putsa. Kattokaa nyt. Well, well, well. What do we have here? Semmonen jutska oli siinä ihan hieman metää. Että... Riemun kaari. Riemuita niin hirveästi, kun mennään tästä kaaren ali. Ei, perse. Meidän pitää ihan salle mennä tonne näin. Hippalataan niitä. Ei, uff. Kokeillaan toi. I must find the hidden note to enter the combination. 3, 2, 4. Mikä helvetti tuo vitonen? 5, 6. Se on se maaginen. Jumakata, ei haunut mitä peristä. Jumakkeutta. 3, 2, 4, 5, 6, 1. Eikö se pisi? Ne on, en tiedä. No, mennään helvettiin. Mä sinä haluaisinko mennä, se on ihan hirveä paikka. Nitis ja natis kaikki. Nitis ja natis. Oi ihana, mikä se huone tuolla on mun mielestä. Siellä on ukko tuolla katolla. Kuka siellä katolla? Eikö se ole jo puun latva? Ukko yritti hämäillä. Ahaa! Lintu, se vaan oksentelee verta, joku vettä. Agua Regia. Siitä on nyt tällainen. Jeps. Oli kiva juttu. Tää on tämmönen ulkoilmailusimulaattori tällä hetkellä näköjään. Mikä saatana tää on? Se on puu. Vitti, se ei trii. Entrance hall. The door is locked. I must find the key. No sepä ist kiva. No mistä mä nyt avaimen pierrasin täältä? Minä piilotin sinne puskaa. Pistin sinne piiloon. No sepä kiva. Niin, on aika kiva juttu joo. No ei kyllä saatana oo. Ihan sale jos näitä. There is nothing here. Oh jee, täällä on kuin himmeä tämmönen mun juttu. Pistele mökkiin piiloon se. Täällä on minun avain täällä näin. Laatikossa. Täällä on lappu. Likainen lappu. Ahaa. Hello Daniel. I knew you will find the hidden note. Here are the numbers for the gate. Top from left to right. Right. 5-6. Bottom from left to right. 3-2-1. Okei. The button with number 1 is the confirmation of Nappen. Nappen. Sniis naa snappen. Snappen patten happen. Heppareppa heppäidei heppareppadei. Hui helvetti, mitä siinä tapahtuu? Mie en tiiä. Okei, nyt hammaslääkäri mennään. Ottaa omat hampat irti. Oh shit, oh shit. No sinne meni. Joo. Mitä? Saatiinko me sen lappu silleen kivasti, että me voidaan ihmetellä sitä niin? Letter from Howard. Instructions. Joo, ihanaa. 5, 4, 6, 3, 2, 1. Siis mitä helvettiä? From left to right. Mä en pystynyt käsittämään. Miten tää nyt toimiikaan? Hei, mitä saatanaa tässä kun himmeä puskamista läpi, mitä seitanaa? Ei haittaa.
Joo, mikäs juttu tää nyt on? Pitääks mä nyt kikkailla sinne saatanan keitille takaisin? Ulkoilmasimulaattori. Nyt vain kustas 87 senttiä, 650 miljoonaa dollaria. Tuskan kaupassa. Joo. Esi. Paskaa juttu. Tämä on lintu. Siellä on kaloja. Kalat syö ruokaa. Ja ruokasta tulee moskaa. Hetkinen. Eikö mitään persettä? Ihana juttu. Siinä on. Se on Buckethead. Vetää hirveet kitarasoltkot. No mennään gateille päin. Tarvitaan gatekeeperin keykeippi. Semmonen. Left to right. Mikä se oli? 5, 6, 7, 8. Toppi. Kun ei näissä ole mitään numerot, jumalauta. Ihanaa, nyt tapahtui jotain himmeitä. Mitä? Emme pisti niihin numeroita. Ei sinun tarvitse mitään numeroita, sä tiedä niin. Se on hauskaa numeroita, satana. Rikon koko pelin kohtaa sen. Mistä mä saisin juurnaa? Noteesi. Ei tämä näin. 5, 4, 6. Toppi. From left to right. Eikö se toppi? Keskimmäinen on 5. Sovitaan niin. Sitten on 4, 6. Okei? Okay. What? What? Kerrotaan oikein. 5, 4, 6, 3, 2, 1. From left to right. Ja leftistä rightiin. Ja se oli niinku... Mitä helvetin 16 nyt tapahtuu hei tästä pelissä nyt? Jos toi on 3, 2, 1. Niin? Mitä sitten? Mitä sitten tapahtuu, hä? Jos mä haluan tohon 5, se on tässä toi. Ja se 4, 6, 3, 2, 1. Mitä herrettiin? What the fuck? Oh shit, se tuli kuin himmeä jälkeen. Predator tulee sieltä himmeä sykkällä. Himmeä. Kikukaku, kikukaku. Oh shit, mikä hökki sieltä tullaan? I must type the code again. Jumankautta, mitä pärsitä? 4. 5. Ei mitä pärsitä, eiku mä... Vittu. Oh, nyt hirveä. 5, 4, 6, 3, 2, 1. No niin, kiitos, nami nami. Nähdään, menneen tänne näin. Paina tota. Pum! Eiku, auki kii. Hirveä urpota. Minä olen Urpo, tossa suhtomaisen bossi. Onks mulla avain tähän? Hide! Hide! Minä piiloon sinne niin channel access. Ihanaa. Aika hullu. Hemmeti hullu, mulla on pimeentä. Onks mulla lanterni? No ei oo, mut kyllä niinku lantsu on. Tommosta juttu. Hei, oikeesti, nyt näkyy. Pitää cheataa tuota toisesta näytöstä. Tossa on joku juttu. Eikö tänne päästään, hipätään sinne. Varmaan kuollut tähän. Oh yeah. Ihanaa, toi oli se juttu, missä on tuota elämää takaisin kivasti. Hyvä lanterni mulla. Valas joku 2 senttiä eteenpäin. Oh. Jais. Hysys. Ei ähistä siellä yhtään. Ovien lukossa en pääse pois täältä. This is the key for the house. Mistähän sinä sen tiedät? Minä en tiedä, kun piilotin sen siihen niin verillä, minkä viereen. Okei. Ei siis sit. Niin me vie. Mennään mä ylös. Katsotaanko meidän kaveri morutoi vielä vielä. Merke. Miten korkeudella pitää kerätä?
olemme perillä. Joskus. Missä me ollaan? Avautunut, kiitos. What? Mitä täällä tapahtuu? Tossa on tommonen access point. Sitten päästään furjasti. Hopefully this creature is no longer there. One can only hope. No. Ei pysty lataan aikaa vaikka 6 tuntia ladannut jo. Snippi snappi snappi. Snippin snappin snap. Snippin snappin snappin. Pistä paremmaks. Tätä. Minä se tässä juoksen vaan kriemkarin alivaan. Joo. Se on 6 metsä. 7 on tossa vieressä vissiin, en tiedä. En tiedä, kuulkaa sitten täällä on... Ei hitto, se mörkö vei tämän buketin täältä pois. Pisti sen takaisin tuonne. Se on varmaan suuttu siitä, kun me sekoiltiin sen buketin kanssa. Katsotaan. Noin. Se meni paljon paremmin nyt. Nyt se tulee taas, kun se tii. Jumun kautta periskele jätkä. Älä koske mun bukettiin. No ei sit. En koske. Jumun kautta. Nyt päästään. Nyt päästään niin. Hirveä kynnys tossa. Päfäs ei pääse tosta yli. Sisällyshalli. Alright. Siellä on jotain ainetta. Kupritee. Ja täällä on risti. Mitä siinä lukee? For months I tried to create a drug that allows me for a short time to gain clairvoyant powers. Okay. The problem is the right balance between toxicity and tolerability. Alright. Oiltsi ja kaikki hullut syyni mitä tollaista kiva juttu. Lindaboksi he kiva juttu. Sieltä lähti. Otetaan pää irti ja pamottaa tuonne. Ui vitsi piano. Pimpeli pompeli pom. Ei pystynyt vetää snappeja sinne. Päästäänkö tänne? Ei perskele päästä. Miksi me päästiin tänne? En tykkää tästä nyt, kun päästin tänne huoneeseen. Joo, ihana tommonen musiikkipauha. Säästää. Mielen rauhaa. Pappi. Jeesuksen seinälle naulaa. Joo, se oli ihan hyvä tommonen runo. Kirjoitin itsehän just. Tää on ihan hyvä. Tämä on ihan hyvä joo. Tää oli ku papuru. Since 3 days I hear at night strange sound from the cellar. Celleri sun soundeja. Maybe I should go down and check it after I finish my experience. Joo. Täällä on jauhosäkki, siellä voi jauhoa sitten. Me ottaa säkistä. Pamahtaa vaan sen. Jauhot naamalle. Mites täällä löytyykö? Yes. Oili on. Ollaan ihan öljyskot. Tästä kustumisen kannalta näin puutu. Mutta mites täällä on? Kukka ja avain. Laboratorion kii. Oh yeah, tää on laboratorski. Ei ollu. It is a dining hall. Joo, tää on kyllä hieno. Siinä on sika. Riippuu katossa. Se on paskon, mutta on omenoita. Ei haittaa. Onks me mitään safkoida? Ei. Kauas me ollaan nauhoittu 19 minuuttia. Mihinkäs täältä päästään? Selluraa. Päästäkö? Ei päästä. The door is locked. You need a key to the door. Mistä sen päästään sinne niinku... mementoihin? Find the cellar key. Meillä on... key to the laboratory. Se on varmaan yläskerrassa. Joo, mennään yläkertaan. Eikö tuo mitä patsas? Onko meininki? No ei oo. Holy shit, täällä on ovi. Kukas täällä on? Kuka on siellä? Tämä on kuin lappu. Finally it works. The drug works very well, but also serious side effects. Okei. Okay. Kupriitti, kalamaini ja akuareki ja meitä puuttuu yksi noista.
ja lisää öljyä. Ihanaa. Ihku juttu, paljon semmoinen kuin 100 pulloa. 14. Katsotaan nähdä vielä, mitä tästä löytyy. Sitten lopetetaan. Lopetetaanko peli? On räitä! Voitaisi jättää tätä tähän näin. Jotkin ensi kerran lisää. Tsekataan, mitä sieltä löytyy. Päästäkö eteenpäin vai taaksepäin? Joo, se nähdään ensi kerralla. Alright, nähdään siellä päin näinpäin. Moro.